Aha, aha. Ui, ui, ui. Nyt Wilde viito siihen. Hairollinkin kannatti tosissaan. Mä en tiedä mikä se, mitä se oli täräyttänyt, mutta 1700 euroa. Mä 200 laitoin, niin 1700 euroa rapiat oli balanssi, kun tuli vessasta poikkeen. Jätin siis kolmosen betsillä pyörimään automaattikierrokset. Jotain sieltä oli pärähtänyt tulla herkkua. Juu, semmoset setit. Oikein hyvää huomenta kaikille. Arvatkaa, mikä odottaa meitä. Tuolla. Jännitysnäytelmä. Katsokaa tätä herkkutilannetta, mikä täällä on heti aamupeleillä. Ei vittja. Ois nyt muuttanut pinkeiksi. No oranssi sen jonkun verran. Joo. Pikaa spinnit muuten jäi päälle. Mä rupesin miettimään, että kylläpä taas nopeasti rullaa. No, ei se haittaa. Joo, tietenkin olisihan mä nyt ennemmin ottanut se valtiaralla 7500 euroa tai 1500 euroa, mutta 187 euroa 30 senttiäkin otetaan vastaan tietenkin. Ehdottomasti. Kyllä tämä hyväksytään tämmöiseksi aamun avaukseksi, vai mitä? Kyllä minä ainakin hyväksyn. Huntin laitoin taas ja siellähän sitä on. 392. Näin.